Hello, hello ja tervetuloa minun uuteen videoon. Tänään me käydään ostamassa uusi päivitetty friisiläinen. Sen pidemmittä puheitta olemme perillä jo. Oho, kauhealankin. Mä oon vähän kipeä, joten älkää ihmetelkö mun ääntä. Mikäs me nyt otetaanko tää vaikka tästä ja katsotaan nämä värit. Miksi näillä on pampulat? En mä halua mitään pampuloita. Hold up. No siis tää on nyt tää tämmönen niinku vähän harmaantunut friisiläinen. Sitten on tää vaalea ja tää ruskea, niitä mä en halua. Onks tää se milloin tähti otsassa? On. Eli mä en halua sitäkään. No tää on selkeästi tää tämmönen niinku ruskea, jota mä en myös halua. Tää on niinku enemmän tämmönen matta ja semmonen lämmin musta ehkä. Ja tää on sitten tämmönen niinku sinimusta. Tää on kyllä niinku kaikista kivoin ehkä. Ei tää nyt kauhean musta oo, mut siis musti mitä saa. Katsotaanpa tällä näitä harjatyylejä. Tää on niinku se original harja. Sitten saa tän niskalettiharjan. Sitten saa... Oi, tää on kyllä sepä. Tää ei oo sepä. Sitten saa kaljun. Oikeesti toi kalju niinku sopii yllättävän monelle hevoselle, vaikka harvemmin niinku näkee esim. Kaljuu friisuu. Toi on niinku yllättävän sepä, mut ei me oteta sitä. Okei, next. Pampulat sepet, mut ei kiitos. Ratsuharja yllättävän söpö, mut ei kiitos. Ja söpö. Näistä harjoista eniten mä ehkä kallistun niinku tähän original-harjaan tai sitten tähän. Mut mä haluaisin ehkä, että tän häntä on niinku auki, joten ehkä se on sitten tää ihan perusharja. Katsotaan näitä animaatioita vähäsen. Oi. Tää on kyllä hieno. Joo. Musta tuntuu, että mulla ei ole hirveästi sanottavaa tästä, mutta siis tää takapää on ehkä vähän hassu tässä ravis. Ja tää laukka on vähän outoa. Miksi tässä selkä on niinku ihan jäykkä, niinku rautakanki. Mutta jos katsoo edespäin, niin wow, majestic. Tässä sitten hidas kiitolaukka. No tää on ihan kiva. Tää on itse asiassa aika kiva. Ja nopea kiitolaukka on kans kiva, kun se on ehkä vähän niinku notkeampi tässä ja sen kaula liikkuu, niin tää on kyllä kiva. Ja tätä kovaa kiitolaukkaa nyt ylipäätään meneekin eniten, kun juoksee tuolla ympäri Jorvikkia. Sitten meillä on tää erikoisaskellaji tai tää tämmönen lisätty ravi on tosi hieno. Ja sitten meillä on laukkapiruetti, joka nyt on ihan ok, I guess. Oho, harvemmin nyt tommoista piruettia tulee tekemään. Mut onks tää nyt hyvä tää väri? Koska siis musta tuntuu, että tää ei oo yhtään musta. Tää on niinku harmaa tää hevonen. Toisaalta nää muut on niinku vielä enemmän harmaat. No tää on niinku tummin kaikista, mutta boy is light. Tai girl. Tai joku muu, ei saa olettaa. Mutta mä annan sille silti sukupuolen kohta. Okei, dog kiss. Perfect. No niin, valmis. Okei, tää on aikuinen. Mutta mä en tiedä, onko tää tamma, ori vai ruuna. Kun siis mähän ostin sen uuden Mustangin. Se oli semmonen harmaa niin kuin, mikä hiirakko vai mikä se on se väri. Se uusi semmonen laikukas, mikä tuli, mä ostin sen. Ja sit mä olin silleen, että joo, tää on ori, mut sit mä katoinkin sen, ja sit mä olin silleen, että ei, kun tää on kyllä tamma. Mut siis mä haluaisin ehkä antaa tälle jonkun niinku House of the Dragoniin viittaavan nimen, koska niinku siis Game of Thrones on mun lempisarja, ja House of the Dragon tapahtuu ennen Game of Thronesia. Sama idea basically. Jos tää on tamma, niin tää voisi olla Meleys, se Rhaenys lohikärme, mut koska sitä ei tietenkään saa, niin en voi antaa. Joten pitää keksiä joku muu nimi. Täältä periaatteessa varmaan saisi niinku just jonkun Dreamfire ja Silverwing ja mitä niitä nyt on, mutta en mä haluu. Mutta siis täältä varmaan saisi Dragon Rider. Olisiko tää Dragon Rider? Mutta sitten taas niinku tää on hevonen, ei se ratsasta silloin lohikäärmeellä. I don't know, mun pitää oikeasti miettiä tätä nyt. Mutta siis oikeasti kaikki mun House of the Dragon Girlies, jotka on kattonut sitä sarjaa, niin oikeasti siis se kohta, kun Rhaenyra menee sinne vitsin Dragon Pittiin Dragonstoneissa. Dragonstone olisi muuten hyvä nimi kans. Mut niin, ja sit se menee niinku sinne Vermithorin luo. Ja sit se puhuu sille in High Valyrian. Oikeesti vocal stem of the year! Naijot Mazis Vermithos. Vermithos likiri. Tohaeras. Oikeesti ne r. Ja samoin se, kun Rhaenys sanoo Meleysille, että Angos Melis. Oikeasti parhaat kohdat House of the Dragonissa on, kun ne puhuu High Valyrian. Se on niin, No niin, Naijot Mazis, mikä ikinä sun nimi on.
Likiri! No herras! Musta kyllä tuntuu, että kaikki varmaan antaa tämän Friisun nimeksi, tai siis ne, jotka ostaa Friisun, niin antaa sen nimeksi tyyli joku Dragon, että ei ole nyt kauhean silleen omaperäinen nimi. En mä nyt tiedä. Tää olikin yllättävän vaikea tää nimi. Joten onko se sit vaan niinku Dragonstone, mutta se on tylsää, mä en haluu. Onko täällä uusia nimiä? Mun mielestä Dragonstone on kyllä ehdottomasti coolimpi kuin Dragon Rider, mutta en mä tiedä, että onko se paras, mitä voin niinku keksiä. Najot mä siis. Oikeasti mun pitää nyt vähän kirjaa miettiä tätä nimeä. Mun kuumeessa kypsyneet aivot ei pysty ajattelemaan nyt näin vaikeita kysymyksiä. Jos nyt totta puhutaan, niin tää näyttää vähän Rhaenyralta. House of the Dragonista. Okei, siis anteeksi, siis niille, jotka ei katso House of the Dragonia, niin anteeksi. Mutta tää on tärkeä juttu. Tää on nyt tosi tärkeä. Mä selaan. Mä teen niin, että mä laitan tässä randomilla näitä. Mä laitan nyt randomilla näitä nimiä ja katon, että löydäks me jonkun hauskan. Miten ois Dragonless? Koska Jennifer on ilman lohikäärmettä. Tämä hevonen häntä korvaa. Ja sit jos tosta miinustaa sen L, niin sit se on niinku Dragoness. Eli niinku tyttölohikäärme. Tai silleen. Vähän niinku on Lion ja Lioness, niin sit on Dragon ja Dragoness. Voi varmaan sanoa. Hei tai oh my god, jos nyt mä keksin ehkä Wingless. Niinku siivetön lohikäärme, you know? Oh my god, toi oli niin hyvä. Koska sit se on niinku semmonen niin selkeä referenssi. Sit mulle ei tule paha mieli silloin, kun mä mietin tätä hevosta, sit kun House of the Dragon loppuu. Ja kaikki on ohi. Ja Wingless on niinku, siinä on semmonen, mun mielestä se sopii tälle. Wingless on semmonen, se kuulostaa hyvältä ja joo. Okei, joo. Tää on nyt Wingless. Joo. Wingless! Oi, ihanaa. Voimme hakea Winglessin. By the way, mä en tykkää tästä uudesta tollista kauheasti. Jotenkin tää on vähän masentavan näköinen. Also, mikä niinku tää vitsin Trailblazer, mikä juttu olikaan? Siis mua ärsyttää se niin paljon, koska toi on vaan niinku SS:n tapa saada ihmisiä lokkaa sisään päivittäin. Mä kyllä näen niinku ton niinku läpi, että mikä homma. Ja kun sitten on se yksi daily siellä Starshine Ranchilla, mistä saa sen niinku 10 XP päivässä, niin ne on molemmat sellaisia, niinku, että ne yrittää vaan saada jengiä lokkaa sisään. Ai niin, paitsi että tänne tuli globaali jotain uusia kamoja. Ei, mutta nämä oli ne tylsät. Siis mä katsoin ne spoilerivideot, niin nämä oli just ne, mitä mä en halua. Nämä vitsin koristeet tälle hahmolle tähän naamaan on kyllä cool. Ja nämä hahmovaatteet on kyllä ihan silleen, ihan nice, mutta nämä hevosen varusteet ei ehkä ole niin kiva. Mä en tykkää, kun jos on niinku ruskeata ja mustaa satulassa tai suitsissa. Tai niinku, mä en hirveästi tykkää siitä, että on niinku mustaa ja ruskeat silleen sekoitettu. Joten mä en ainakaan halunnut hevosen kamoja. Mutta nämä vitsin silinterit on kyllä kivat. Etenkin tää musta. Mut ei nyt mä haluan vaan vaihtaa tälle nämä varusteet. Jesus Christ. Apua, miten kauhea. En tee uudestaan. Ai niin, mut käydään vielä kattoo ne harjatyylit, koska mä haluan nähdä, miltä tää näyttää silleen varusteilla ja hahmoselässä eri harjalla. Ai niin, tää on vaihtunut tää vitsin harjakaupan tää. Tässä näkee vielä huonommin mitä ennen. Nää lätit on ihan kauheet oikeesti. Tää on kyllä ihan söpö tää tämmönen verkkoletti, mutta kun mä en haluaisi hännänlettiä, sitten mä haluaisin vaan ton harjan. Kai tää nyt sitten joutuu olemaan tällä alkuperäisellä harjalla. Ei tää nyt parempaakaan oo. Tää oli vähän random kyllä tää friisu. Musta tuntuu, että tää tuli jotenkin ihan sika nopee tai silleen, että jotenkin ehtinyt valmistautua hirveästi, että kohta ostetaan taas uusi hevonen, mutta tää on kyllä ihan super paljon parempi mitä ne vanhat. Siis mähän myin sen mun Gen 3 Jorvikin friisun silloin kauan sitten jo. Että on kyllä ihan sairaan söpö. Tai en tiedä, ei ehkä söpö, mutta on niinku tosi hieno. Just semmonen, mitä friisiläisen pitääkin olla. Pikkasen kyllä niinku toi takapää tässä ravissa on vähän silleen jäykkä. Jotenkin se tulee tosi ulos toi niinku tää osa. Tästä niinku hännän kohdilta tulee. Ja tulee semmonen outo uloke, mutta on kyllä tosi niinku kiva ja tämmönen ryhdikäs. Ja et niinku ainoa tää pikkulaukka on kyllä tosi outo oikeesti. Tää muistuttaa mua tosi paljon jostain toisesta hevosesta, mutta mä en nyt
saa sitä niinku mieleeni, että ehkä vähän niinku lipitsa, koska sekin on vähän tämmönen niinku jäykkä selästä ja sitten jalat liikkuu tolleen aika niin kuin liioitellusti. Sitten tää hidas kiitolaukka on kyllä hieno ja tällä kertaa ne on animoinut tuon harjankin silleen hyvin, että se ei näytä ihan niin idiootilta, mitä niillä edellisillä friisuilla. Ja sitten vaikka tää on pitkä tää harja, niin se ei ole niin dramaattisen pitkä, mitä se edellinen, koska siis se jotenkin, mä en tiedä, se oli niin huonosti tehty se Jorvikin friisujen harja. Ja sitten tää kiitolaukka on oikeasti silleen niinku, että vaikka noi muut askellajit on semmosia niinku ryhdikkäitä ja semmosia, miltä friisu näyttää, niin tää nopea kiitolaukka on sitten kuitenkin tämmönen, että se niinku yrittää pinkoa. Oho, kauhea lakipiikki. Että niinku semmonen realistinen, että se yrittää oikeasti pinkoa lujaa. Mut joo, ei mulla varmaan tähän hätään nyt ollut muuta. Voit kommentoida alas, mitä mieltä sä olit näistä uusista friisuista. Ja me nähdään sitten taas seuraavassa videossa. Likiri, dohairas ja hei hei!